Miettikää, että mä maksoin just 184 euroa kahdesta rokotteesta. Siis kahdesta. Eikä siinä vielä kaikki. Apteekissa odottaa vielä 3 rokotetta. Ja maksaa sit varmaan yhteensä noin joku 250 euroa. Ja sitten taas tuikkase. Menee aina. Tuntuu ikävältä. Se on aika iso annos, niin se tuntuu vähän semmosena humahduksena sinne. Joo, ei se onneksi. Ei tuntuu pahalta. Ei, se, nyt se sattuu ehkä vähemmänkin jopa. Joo, se on yleensä se tetanusrokote on vähän semmonen, että se saattaa siis sattua siinä pisteessäkin aika paljon. Joo. Meillä on tämmönen vähän erikoisempi paprika. Mä en nyt sano miltä se mun mielestä näyttää, mutta jokainen voi ihan omassa mielessään sitten ajatella, että miltä se näyttää. Ja kuka se siellä? Nonni. Mulla on pakko tehdä inkivääri-shotteja. Mä kävin ostaa jo ainekset siihen eilen, mutta nyt mä vasta teen sitä. Koska musta tuntuu, että ihan sikamoni on nyt kipeänä ja mä pelkään kipeyttä. Mä en halua olla kipeä. Se on niinku, se on hirveitä ikinä. Mä vihaan sitä, kun joutuu olemaan 4 seinän sisäpuolella. Koska mä oon siis muutenkin. Tiedättekö, tää on sit mun arkea. Tää on Veronika Verhon arkea. Mulla ei ole opiskelupaikkaa, koska mä en edes hakenut mitään, koska mä en edes tiedä, mitä mä haluaisin opiskella. Ainut, mitä mä nykyään teen, niin mä teen videoita. Ja mä teen niitä videoita kotona, koska mulla ei ole vielä mitään studioa tai toimistoa. Mä oon kyllä koittanut hakea, mutta mä en ole saanut vielä. Ja mä oikeesti pelkään, että jossain vaiheessa mä tuun niin täyteen tätä, että sit sinne ei ole mitään järkeä enää. Mä koitan viimeistään sen reissun jälkeen saada oman toimiston. Eli pitäisi kuukausi vielä niin kuin sinnitellä ja kuukausi ei ole mitään. Tää on nyt vähän isompi kuin shottilasi, koska mä en tiedä, missä meidän shottilasit on. Tänään on ruuaksi paistettuja perunoi ja sit noi on palsternakkoja, noi valkoiset. Ja sit meillä on tämmöstä soijasuikalle kastiketta. Mä myös aloin leipoa leipää. Mä toivon, että se mun focaccia onnistuisi paremmin tällä kertaa. Tää on niinku silleen maailman ärsyttävin leipä tehdä. Tässä kestää aina niin kauan. Eka pitää tehdä sitä ikinä. Sit se pitää laittaa turvata puoli tuntia. Sit se pitää laittaa sitä pellille. Ja sit se pitää taas antaa sen olla siinä puoli tuntia. Mut mä voin sanoa, että vörtti on. Kuulkaa, tää on niin hyvää, että mä niinku delaan. Mä delaan! Mun leipä paloo. No en mä tiiä. Perkelee. Ihan paska leipä. Ei sen pidä näyttää tältä. Oh, siis toi toinen kerta mä en oikeesti ikinä onnistu. Tää on aina pilalla. Mun oli siis pakko lähteä ulos, koska mä oon ollut koko päivän sisällä. Vain Veronikan arki. Ja mun ystävä Helmiina aloitti opiskelemaan yliopistossa, josta mä oon oikeesti edelleen ihan super ylpeä ja mäkin haluun joskus. Mut eka mun pitäis käydä lukio, että mä pääsisin sinne tai jotain, en mä tiedä noista asioista yhtään mitään. Mut koska yliopistossahan sikana kaikki niitä bilei, vähän niinku ammattikorkeissakin, niin niillä on tänään Kaisaniemen puistossa jotkut bileet. Joku semmonen olympialaistettu, niin mä menen katsoa sitä, koska kuulostaa kiinnostavalta. Koska ei mulla muutenkaan oikeastaan mitään tekemistä, niin mennään sinne. Homman nimihän on nyt se, että mä oon nyt ollut täällä 45 minuuttia, mutta Helmiina ei vastaa mulle puhelimeen, mikä on ihan täysin ymmärrettävää, koska se on siellä jossain. Ja noitkut olympialaiset. Joten mä nyt odotan, että se vastaisi mulle, niin mä tuun pitää omaa kivaa ruttopuistoon, koska mä katsoin, että täällä on 4 luret. Ja mä ajattelin, että mä tuun nyt tänne. Ja mä en aio puhu Pokemon Goosten enempää, koska mä tiedän, että ihmiset, jotka ei pelaa sitä, ja kun niille jauhetaan sitä, se on ihan hiton ärsyttävää. Sieltä hän tulee! Moi! Hei! Mä tulin käymään Nooran luona.
Ja Noora asuu siis täällä mun vanhassa huoneessa. Tää on niin jännää. Tää näyttää niin erilaiselta. Mä muistan, kun mä tulin tänne ekaa kertaa sen jälkeen, kun me oltiin muutettu. Niin sit mä olin koko ajan Nooralle. Niin siis tässä meidän pihalla. Niin siis tää meidän keittiö. Niin siis tää mun huone. Ja se oli siis vahinko. Mä koko ajan vaan hoin, että meidän. Mut nyt jotenkin, kun tulee tänne, niin sit ei osaa yhtään enää sisäistä, että oli oikeesti niinku meidän kämppä. Tai että me asuttiin täällä. Vanha hissi. Klassikko. Klassikko hissi. Mä kävin ostaa eilen itselleni rinkan meidän reissuun varten. Mähän en siis tosiaan tiedä rinkoista yhtään mitään, mulla ei koskaan ollut rinkkaa, mutta mulla oli onneksi mun toinen matkakumppaneista, joka on rinkkaekspertti mukana. Tää on tämmönen 55-litranen, maksoi 150€. Oli mun mielestä niinku yksi halvimmista siellä. Mä ostin siihen myös tämmösen vesisuojan. Tää oli joku 25€ olisiko ollut. Mut se on hyvä olla mukana. Mut se on kyllä kohta, se päivä tulee ja kuulkaa kuukausi enää, niin sitten mä siellä menen kuulkaa Balin yössä ja aamussa ja päivässä. Mitä? Kuulet surffaat päivällä ja nukut yöllä. Niin mä ajattelin tehdä. Mun mies ei kestä sitä, että mä lähden. Ehkä pärjää 1,5 kuukautta yksin kotona. Juu. Saat ainakin oman rauhan. Mä haluan kertoa semmosen mieliteon, mikä mulle tuli äsken, kun mä olin kaupassa ja näin vesimeloneja. Mä haluaisin tietysti semmoseen huoneeseen, mikä olisi täynnä vesimeloneja. Siis ihan täynnä, semmosia isoja ja pieniä. Ja sit mä haluaisin, että mulla olisi semmonen metallinen pesismaila. Ja mä olisin vaan lätkiin niitä silleen ihan raivolla. Siis niinku silleen ympäriinsä. Ja sit niitä vaan lentelisi niitä paloja ja sit mä olisin ihan vesimelonissa ja silleen.